tänä päivänä olette kaikki todella tervetulleita tänne. Ja erikoisesti Martti Surakka Joensuusta. Täällä on tuossa jo eteisessä juttelin joitakin sitten hänen niin kuin ystäviään myöskin Kiteeltä liikkeellä täällä tänä päivänä. Ja tänä päivänä meillä on musiikki vastuussa Hilve ja hänen ryhmänsä. Ja pyydän, että aloitetaan yhteisellä laululla. 243. Yhteisellä laululla 243. Kerran Kolkatalla yksin laulittuna Jeesus taisteli tuskissansa. Siksi kaikille hän antaa nyt elämän, jotka Taivaisiin
Raamatussa täällä Raamatun keskikohdilla psalmien kirjassa on hyvä psalmi nimeltään, taikka numeroltaan 92. Ja tässä on psalmi, joka on sapatin päivän laulu. Tässä kerrotaan siitä levosta, jonka Jumala yksin antaa, jonka hän pystyy antamaan. Ja jossa hän pitää ne, jotka häneen turvaavat. Ja päälle kirjoituksena on vanhurskas kukoistaa. Psalmi, sapatin päivän laulu. Hyvä on kiittää Herraa ja laulaa ylistystä sinun nimellesi, sinä korkein. Hyvä on julistaa aamulla sinun armoasi ja yön tullen sinun uskollisuuttasi. Kymmenkielisen soittimen, harpun ja lyyran säestyksellä, niin kuin tänäkin päivänä tässä teemme. Sillä sinä olet ilahduttanut minua teoillasi, Herra, minä riemuitsen sinun kättesi töistä. Kuinka suuret ovatkaan sinun tekosi, Herra, sinun ajatuksesi ovat sangen syvät. Järjetön mies ei tätä tiedä, eikä tyhmä tätä ymmärrä. Ja tämä viittaa alkukielen ajatuksissa siihen, että ne, jotka jahtaavat vielä näitä näkyviä ja väliaikaisia asioita, he ovat niin kiireisiä, etteivät he tiedä. Ja sitten sanotaan, eikä tyhmä tätä ymmärrä, tämä viittaa niihin, jotka ovat saavuttaneet tätä väliaikaista materian maailmaa ja pitävät siitä niin lujasti kiinni ja varjelevat sitä, että sen takia heillä ei ole aikaa eikä mahdollisuuksia ymmärtää. Ja tästä syystä, vaikka jumalattomat rehottavat kuin ruoho ja kaikki väärintekijät kukoistavat, se koituu heidän ikuiseksi tuhokseen. Eli jos ei tiedä eikä ymmärrä, niin ei pysty valmistautumaan niihin todellisiin, tärkeimpiin asioihin. Mutta sinä, Herra, olet ikuisesti korkea. Totisesti sinun vihollisesi, Herra, totisesti sinun vihollisesi hukkuvat, kaikki väärintekijät joutuvat hajalleen. Mutta minun sarveni sinä kohotat, kun villihärän sarvet minut voidellaan tuoreella öljyllä. Silmäni katsovat vainoojiani, korvani kuulevat, kun pahat nousevat minua vastaan. Vanhurskas kukoistaa kuin palmupuu, hän kasvaa kuin Libanonin seetri. Ne, jotka on istutettu Herran huoneeseen, kukoistavat meidän Jumalamme esipihoissa. Istutettu Herran huoneeseen. Saa olla seurakunnan keskellä, eikä vaan istua kirkossa, vaan heidät on istutettu siihen jumalalliseen yhteyteen, jossa Pyhän Hengen kautta Isä Jumala Jeesuksen ansion tähden ravitsee ja ruokkii ja pitää huolen
kaikista niistä niitä laitumensa lampaista ja siellä olevista istutuksista. Täällä puhuttiin kuin palmupuista. Palmupuita on kuulemma yli 1000 erilaista sorttia, eli jos mietit vähän, että mites kun minäkin olen nyt tämmöinen, niin sinulla on näissä palmupuiden joukossa niin oma tehtäväsi sen takia, kun niitä on muita samanlaisia palmupuita tuolla yhteisön ja yhteiskunnan keskellä, jonka kanssa sinä käyt juttuihin. Ja sikäli kun sinä olet Jumalan hyvässä hoidossa, niin se toinenkin palmupuu tuolla kirkon ulkopuolella näkee, että ahaa, tuommoinen minun näköinen palmupuu on saanut siellä Jumalan huoneessa, Herran huoneeseen, istutettuna jumalallisessa yhteydessä, elävänä. Hän saa tuolla tavalla apua ja hän menestyy, niin jospa minäkin sitten. Ja tämän takia meitä on monta sorttia, että kaikille riittää se omanlaisensa sitten vertailukohta. Eli älä masennu, jos olet erilainen. Sinä olet sen takia erilainen täällä olevista muista, että sinä olisit samanlainen joidenkin toisten kanssa tuolla yhteisön keskellä, missä sitten elät ja oletkin. Ja sitten täälläkin, vaikka nyt sitten sanotaan, että ikää tulee, niin täällä psalmin kirjoittaja sanoo, vielä vanhuudessaan he tuottavat hedelmää, ovat reheviä ja tuoreita. Eli Jumalan armo ei riipu meidän iästämme. Eli ihminen voi olla tuore ja rehevä, vaikka hänelle tulee fyysistä ikää. Vaikka tämä ulkonainen rapistuu, niin sisäinen päivä päivältä uudistuu. Sitä varten me kokoonnumme tännekin iloitsemaan hänestä. Ja he julistavat, että Herra on oikeamielinen, hän minun kalliini, jossa ei ole vääryyttä. Eli Jumala pitää lupauksensa, toteuttaa tahtonsa, sikäli kun minä riipun hänessä kiinni ja elän siinä yhteydessä, johon hän on meidät asettanut. Ja sen takia täällä sanotaan julistaa aamulla sinun armoasi ja yön tullen sinun uskollisuuttasi. Eli jokapäiväisessä elämässä huomaamme, että taas on armo uusi ja illalla huomaamme, että juu, kyllä se piti paikkansa. Tänäänkin on hän minua eläväksi tehnyt ja pitänyt minusta hyvän huolen. Tämmöisiä päiviä, kun ne kasaantuvat, niin siinä me huomaamme, että Jumala on oikeamielinen. Hän on hyvä kaikkia luotujansa kohtaan. Ja erikoisesti tänä päivänä, kun me katselemme tätä meidän ehtoollispöytäämme, johon sitten hetken päästä käymme, me saamme iloita siitä, että Jumala on näin pitkälle hyvä. Eli meille, jotka emme ymmärtäneet, emmekä osanneet, niin hän antaa armoaan siihen asti, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettemme me syntiin langenneen ihmiskunnan jäsenet tarvitse hukkua, vaan meillä on Jeesuksessa anteeksi antamus, yhteysmahdollisuus Jumalan kanssa, ikankaikkinen elämä, mitä me muuta tarvitsemme jumalallisessa täysihoidossa. Rukoillen aloitamme tätä yhdessä oloamme ja kiittäkäämme hänen armoaan ja hänen uskollisuuttaan meitä kaikkia kohtaan. Rakas taivaan isämme, kiitos siitä, että me saamme tässä meidän lepopäivänämme, sapatin päivänämme lukea tätä psalmia ja ymmärtää, että jo tuhansien vuosien aikana monet ja monet ovat kokeneet, että sinun yhteydessäsi on iankaikkinen elämä. Sinun yhteydessäsi on jumalallinen huolenpito, armo ja se on iankaikkista. Sinä olet uskollinen päivästä päivään. Vielä vanhuudessakin saamme kokea, että sinun armosi, sinun uskollisuutesi kantaa meitä. Kaikissa, kun meidän vartalomme väsyvät ja tulee elämän kaikenlaisia haasteita, me pystymme sisäisesti uudistumaan ja elämään taivaselämää maan päällä kaikenlaisissa olosuhteissa. Herra, ole kanssamme tässäkin meidän, kun käymme ehtoollisasterialle tähän liiton ateriaa viettämään. Auta, että me saamme sinun armosi ja uskollisuutesi kokea tässäkin
tässä siinä äärimmäisessä oikein siinä sinun teossasi, että sinä olit näin uskollinen, näin armollinen meitä ihmiskunnan jäsi. Annoit oman ainoan poikansa naulittavaksi ristille, että meidän varsinaisten todellisten syyllisten ei tarvitse kuolla syntiemme tähden. Kiitos Jeesus, että sinä tulit tekemään tämän isän tahdon. Kiitos, että annoit vuodattaa pyhän viattoman veresi. Annoit meille anteeksi antamuksen. Avasit meille taivaan. Kukistit se, jolla oli kuolema vallassaan. Taivas on auki, nuo reitit on auki. Ja sinulla on kuolema ja tuonelan avaimet. Ja jos nämä nousit ylös kuolleista ja kerroit näistä Jumalan valtakunnan voitoista. Kiitos siitä, että sinun voittosi on mennyt eteenpäin ja tänäkin päivänä paha riehuu täällä maailmassa, kun tietää, että sen loppu on lähellä, mutta Jeesus, sinä olet tulossa. Herra, me ylistämme ja kiitämme sinua tänä päivänä kaikesta armostasi meitä kohtaan. Jeesus nimessäsi, aamen. Hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan armoa ja rauhaa. Minä onnistuin tuossa jo melkein säikähtämään, että nyt on käsikirjoitus kateissa tuossa, niin tuolta penkin alta se löytyi. Niin kuin eräs veli tuolla Joensuussa, niin hän oli sitten sinne tilaisuuteen tullut ja hän oli tehnyt muistiinpanoja pitkin viikkoa sitten, mitä Jumalan henki antanut ja sitten Raamatun paikkoja siellä. Niin se oli päivällä kuitenkin niin postitellut tämmöisiä jäsenkirjeitä. Niin se oli pannut sen käsikirjoituksenkin sinne yhteen kirjeeseen ja iltaisilla sitten ei ollut mistä puhua. Mutta sen verran kokenut Jumalan palvelijaa, niin sieltä sitten pyhä henki auttoi siinä. On hyvä olla täällä tänä päivänä ja pitkästä aikaa ystäviä näen täällä ja saamme olla Herran kasvojen edessä ja hän on luvannut siunata meitä. Me on tuo Markku-veljen kanssa kierretty, aina se on joko ollut viikon päästä tai viikko ennen jossakin paikassa sitten, mutta nyt me istutaan samassa temppelissä. Aikanaan oli tuolla Kuopiossa sellainen uskonsisko kuin Marja-Liisa Tykkyläinen, sanovat sitä Kuopion rautarouvaksi. Samalla tavalla kuinka monta tilaisuutta meni, niin aina hän oli joko viikko ennen tai minä olin sitten, niin se vaihteli. Mutta lopulta me istuttiin vierekkäin ja kiitettiin Jumalaa siellä. Näin se menee. Kiitos Jumalalle. No niin, ja tässä yhteydessä myös haluan kiittää monia teitä niin esirukouksista. Tässä oli joitakin sellaisia vaikeimpia aikoja mutta Herra on auttanut kaikissa näissä asioissa ja nyt ollaan tänä päivänä tässä. Ja viikko sitten oltiin tuolla vaimoni kanssa Uimaharjussa ja kun ajettiin sinne ja siinä tuli joku auto vastaan ja sellaista kuraa lenti sitten tuulilasiin. Ja minä laitoin tämän pyyhkiän päälle, niin se vaan pamahti ja lenti sinne tielle se pyyhkiä, kuskin puoleen pyyhkiä ja jotenkin jäi sitten harmittamatta, no nyt taas tulla kallis remontti. Ja kuinka ollakaan sitten maanantaina meni jonnekin tai tuonne motonettiin meni ja me että tämmöinen tapahtui ja vaihtoivat. No se oli 16 euroa. Mutta siinä se asian tärkeys, minä kiitän Jumalaa, että se pamahti ja lähti lentoon se pyyhkiä. Minä sain kertoa siinä nuori mies. Kun menin siihen, niin just tuli vuoronvaihto, huomaa, vuoronvaihto. Ja seuraava, joka nuori mies tuli siihen, hän haluaa kuulla uskon asian Jeesuksesta. Että mielellään maksaa sen 16 euroa, jos saa puhua hengellisistä asioista. Ja se oli hyvin vastaanottavainen tämä nuori mies. Sitten minä ymmärsin jälkeenpäin, että kiitos Jumalalle, että tämmöisiäkin aina tulleet. Vaikka ne sillä hetkellä on sairautta, on monia vastonkäymisiä, niin kuin ihmiselämässä on monenlaista, niin ei sillä hetkellä nämä tilanteet meistä voi tuntua niin kauhean hyvältä. Mutta on yksi, joka ymmärtää ja tietää sinun tunteesi ja tilanteesi, kaikki valtias pyhä Jumala, että Jumala antaa niihin tilanteisiin voiton. Ja saamme olla Herran kanssa tehdä matkaa.
Mennään tänne Jumalan sanaan nytten, ja tällä on toinen Pietarin kirje. Jotakin tämmöinen Kristuksen, Jeesuksen tuntemisen kautta, että me saataisiin rauha. Rauha. Ja kun me saadaan rauha, niin seuraa ilo, lepo Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja huomaa tämä järjestys, että Jeesuksessa, Kristuksessa, hän on Jumalan salaisuus ja hänen on kätketty kaikki Jeesukseen, Kristukseen. Siis on ensiarvoisen tärkeää, että me ollaan Jeesuksessa, Kristuksessa. Luetaan täältä toinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku ja jakeesta aivan alusta siinä joitakin jakeita. Simon Pietari, Jeesuksen Kristuksen palvelija ja apostoli niille, jotka ovat saaneet yhtä kalliin uskon kuin mekin meidän Jumalallemme ja vapahtajan Jeesuksen Kristuksen vanhurskaudessa. Yhtä kalliin uskon kuin mekin. Siis mekin olemme saaneet täällä tämän kalliin uskon. Kiitos olkoon Jumalalle. Armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Armo ja rauha lisääntyköön. Miten tähän päivään sattuvat sanat nämä onkaan? Armo ja rauha. Ihmiset on täynnä levottomuutta tänä päivänä ja pelossa, mitä tästä nyt sitten tulee. Niin kuin silloin oli se viisi miestä keskusteli siellä, että voi kauhistusti tämä maailma on mennyt, että mikä tässä tulee. Niin siinä oli sitten Jeesuksen uskova eräs veli mukana ja ne kuunteli sitten, niin se lopulta sanoi, että Jeesus tulee. Aamen. Ja nyt kun me nähdään tämä aikaa merkit, niin meilläkin pitäisi olla, että Jeesus tulee. Siis Jeesus tulee hakemaan meidät tästä vajaavaisuuksien laaksosta pois. Että jos sinä olet hakannut ne pyykit sinne, teltta pyykit sinne liian syvälle ja muuten, niin koita vähän ruveta jo irrottelemaan niitä. Ettei kävisi niin, että sitten jäädään tänne tutkimaan näitä asioita, kun Herra hakee omansa pois. Ja Jeesuksen tulo on hyvin lähellä. Ja Jumala antakoon sen armon, että me jokainen oltaisiin valmiina, kun hän tulee kansansa noutamaan. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan hänen tuntemisensa kautta. Taas tullaan tähän, että hänen tuntemisensa kautta, siis Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta saadaan kaikki tämä, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, näiden kautta hän on lahjoittanut meille kaikki valtias, suuret lupaukset. Ja nyt kun meillä on nämä Jumalan antamat lupaukset, ja ne saapi elää meissä niin kuin mennä sydämeen, ja me saamme elää niissä, niin me päästään osalliseksi tuosta jumalallisesta luonnosta. Ja kun meillä on tämmöinen varmuus ja ilo ja rauha ja lepo, niin Jumala on varjeleva myös kaikesta tästä turmeluksesta, mikä tässä maailmassa on. Joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Niitä on paljon niitä, mitkä pistää ihmiset sekaisin. On rahan himo, valta, vallan himo, kunnia ja sitten nämä moraaliton puoli on ja kaikki. Minun joskus kuukausi taaksepäin, niin kyllä minuun otti, kun oli jossakin mainos, oliko jossakin medi, jossakin oli ja miten siinä oli, että Suomen pyhätössä aletaan sateenkaariparia siunaamaan, vihkimään. Voi miten minua kävi tänne sisälle.
Kuulkaa, nämä on tämmöisiä, sellaisia uutisia, että Jumala vielä näpäyttää tavalla tai toisella. Tavalla tai toisella. Että kyllä meillä rukousta riittää ja rukoustaisteluja riittää. Johanneksen evankeliumissa 14. luku on täällä. Johannes 14. Kaksikymmentä kuusi ja 27 jakeet. Mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Pyhä henki, rauhan henki. Onko joku tämmöinen laulukin olemassa muistaakseni? Markku muistaa sen. Ylistyslaulu. Rauhan henki on pyhä henki, halleluja. Se on jotakin valtavaa. Kannattaa tavoitella pyhän hengen täyteyttä. Ja tässä hän sanoo näin, että hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta. Kiitos olkoon Jumalalle. Minkä hän on sanonut meille, halleluja, niin pyhä henki muistuttaa ja opettaa meitä. Hän antaa myös rauhan meille. Se on niin kuin tämä maailma antaa, mutta se on Jeesuksen antama rauha. Älköön sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Jos tänä päivänä sinun ja minun meidän katsemme lähtee harhailemaan eri asioihin, kuulkaa, on pelkoa. Pelkoa ja pyhä henki tulee murheelliseksi. Ja me itsekin murehdumme. Me huomaamme, että nyt ollaan sivuraiteella. Missä sinun katseesi tänä päivänä harhailee? Minä eilen kävin syvään keskustelun erään pitkän linjan uskovan helluntalaisen sisaren kanssa. Minä sitten sanoin hänelle siinä, kun keskusteltiin, myös, että joo, kyllä sinulle, mutta kaikille ei käy nämä sinulla edellä mainitut asiat. Että liian monet seuraavat mediaa, mitä tänä päivänä tapahtuu. Ja monilta on hävinnyt ilo ja toivo hävinnyt elämästä. Ja just nämä pitäisi olla se, kun on Jeesuksen antama rauha, niin meillä pitäisi olla juuri Jumalan antama ilo ja lepo. Ilo Herrassa on teidän väkevyytenne, sanoo Nehemian kirjassa. Ja itse asiassa Raamattu puhuu paljon ilosta. Se on hyvä säilyttää Jumalan antama ilo. Eräällä paikkakunnalla olin tässä joitakin aikoja sitten ja minä sitten ajattelin siinä, kun kokouksen juontaja ja johtaja siinä jutteli ihan kaikkea muuta kuin Jumalan sanaa. Minä en ole ensimmäisenä kyllä soittamassa seurakunnan johtohenkilölle, että miten on tilanteet. Minä olen äärimmäisen harvoin soittanut, mutta nyt minä soitin ja sanoin, että leikkää hyvät ihmiset, niin ihmisiä ajako sellaiseen nurkkaan. Ja tuntuu, että ei ole minkäännäköistä toivoa huomisesta ja tulevaisuudesta. Minä otan tänä päivänä, jos koska, niin pitää tuoda lohdun sanomaa. Lohdun sanomaa. Ja siitä, että meidän katsemme, jos on lähtenyt harhailemaan, niin että me nostaisimme katsemme Jeesukseen, Kristukseen, uskomme alkajaan ja täyttäjään. Siinä on meille se neuvo. Ja kiitos Jumalalle, että siellä sitten oli joku seuraavan kerran, ne pyyti kanssa sitten, siinä ei ollut pitkä aika, niin siellä oli tahti sitten muuttunut. Kiitos Jumalalle. Sydämenne, että älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö.
Roomalaiskirje 5:1-2. Täällä sanotaan näin. Koska me siis olemme uskosta vanhurskaaksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Siis Kristuksen Jeesuksen kautta. Jumalan rauha. Jonka kautta myös me olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme. Ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Sitten Kolossalaiskirje 5:15-16. Miten lohdullisia sanoja. Vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumiissa, ja olkaa kiitolliset. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sanaa. Opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. No nyt tullaan tähän, että tämän Kristuksen tuntemisen kautta, miten me päästään tuntemaan Kristus? Mitenköhän minä nyt sanoisin täältä nyt, mutta jos me halutaan oppia joku kaveri tuntemaan, niin mehän seurustellaan sen kanssa. Mitä enemmän me ollaan vietetään aikaa tämän ystävän kanssa, niin sitä enemmän me tunnetaan tätä. Ja nyt en tässä Kolossalaiskirje 3:16 sano, että runsaasti asukoon teissä Kristuksen sanaa. Jopa yöllä päivällä, kun vähän niin rupeaa hyrrä pyörimään ja ajatus lentämään, ota sanaa. Ja niin kuin siellä psalmissa 1 sanoo, niin ihanasti on ihan pakko lukea tähän väliin. Psalmista 1. Se Alpo muistaisi ulkoakin näitä hyvin paljon näitä Raamatun jakeita. Joo. Minä sanon näille, kun täällä on nuorempi nyt mukana sille, niin meillä oli kerran tuota joku diili menossa tuon Alpoveljen kanssa sitten tuolla. Ja minä pikkasen myöhässä sitten menin sinne ja pahoittelin sitten myöhästymistä. Ja Alpo sanoi sitten, että eihän tässä nyt mitään ole, että minä olen tässä lukenut Raamattua. Tämähän on ihan mukava, hyvä tässä ja näin. Minä sitten katsoin siinä autossa, että missä se sinun Raamattu on. Sanoi, että hän 32 lukua osaa ulkoa. Tämä on nyt erikoisesti nuoremmille, että pistäkää vähän paremmaksi kuin tuo Alpo-veljen. Se oli ihana asia. Niin täällä sanotaan psalmissa yksi näin. Autuas se mies, joka ei vaella, myös nainen, joka ei vaella jumalattoman neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu, kussa pilkkajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia ja tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Hän on niin kuin istutettu puu vesiojain tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan ja joka lehti ei lakastu ja kaikki, mitä hän tekee, menestyy. Tässä on selvä lupaus siitä, että me pidetään rakkaana ja että meissä saapi runsaasti asua Kristuksen sanaa. Ja nyt myös toteutuu se niin kuin tuossa, että hän Pyhä Henki sitten muistuttaa ja opettaa meidät kaikesta. Mutta jos meillä ei ole näitä Kristuksen sanoja, mistä ei ole Pyhä Henki mistä ottaa sitten? Huomaa, miten tärkeä tämä on seurakunnan kohdalla ja yksilö uskovan kohdalla, että runsaasti on Kristuksen sanaa meissä. Nyt kun olin tuolla jossakin suletussa tilassa, osastolla olin, niin ei siellä ollut sitä sanaa silleen, ei. Minun meinasi anemia iske, kukka. Hengellinen anemia.
minä rupesin jo pikkusen huolestumaan ja minä sitten soittelinkin eräälle muutamille ystäville sitten soittelin, että ei kerta kaikkiaan, että eihän näin voi mennä. Ei näin voi mennä. Vaan täytyy olla palava Kristuksessa, että Jumala voi johdattaa meitä. Että Jumala voi puhua meille. Että Jumala voi vaikuttaa meissä sen tahtomisen ja tekemisen. Kiitos Jumalalle. Herra kuuli rukoukset. Mutta minä ymmärrän, me voidaan jokainen joutua tämmöiseen tilaan, että muistellaan jo siellä niitä menneitä. Voi kun se oli kivaa siellä kesälaitumella, ai että kun se oli hyvää kirmasta. Joo. Pakko lukea nyt eräs Jumalan sanan kohta täältä, aivan pakko. Näin jo sitten aina tässä käsi, tässä on vain Raamatun paikkoja, ei tällaisen kummemmin, en laittele niitä. Valitusvirret 5, 15 ja 16 kuuluu näin. Poissa on ilo sydämistämme, karkelomme on valitukseksi muuttunut. Pudonnut on päästämme kruunu, voi meitä, sillä me olemme syntiä tehneet. Jos syntiä pääsee leiriin, se on paha juttu. Jumalan henki, Jumala väistyy, jos syntiä pääsee tänne tai seurakunnan keskelle. Niin Jumalan pyhä henki, se rauhan henki, se väistyy. Ja eräänä päivänä huomaamme, hyvä ihme, minä olen yksin. Missä sinä Jumalani olet? Minä olen yksin. Ja sitä alkaa elämän meri myrskyämään. Minä en selviä tässä. Missä sinä olet? Tule ja auta minua. Missä sinä olet? Herra, auttakoon niin, että meistä ei kukaan joutuisi tämmöiseen tilanteeseen. Että me huudamme, missä sinä olet? Jumala on väistynyt elämästä. Niin kuin aikanaan Daavid siellä. Hän teki syntiä. Mutta hän rukoili sitten, Herra, älä ota pois pyhää henkeäsi. Hän ymmärsi se, että hän ei selviä, hän ei pärjää ilman pyhää henkeä, tätä rauhan henkeä. Etkä selviä sinä, eikä seurakunta, enkä selviä minä. Vaan meidän tulee tehdä täyttä totta elämässä. Ja kun sielun vihollinen, hän kiertää kuin kiljuva jalopeura. Se on varmasti syvä lenkki tuolla polkutänkkiin. Temppelin ympärillä, että kun sais vain iskeä jonkun nuolen. Ja silloin kun me ollaan heikkona, sitten tullaan. Heikkotta voi tulla monella tavalla. Minulla se oli sairautta. Mutta kiitos Jumalalle, minä ymmärsin sen, että Nyt on vaara olemassa. Nyt on vaara olemassa. Ja kun me on päästy kokemaan sitä, että Herra on hyvä, niin meidän on elinehto, hengellisen elämän elinehto on se, että me vaalimme, että Jumalan tuli saa palaa meidän sydämissämme. Kyllä sielun vihollinen voi sanoa, että no ei kun tämä nyt on niin pieni asia, ei tämä haittaa mitään. Ja nyt kun me on langettu siihen asiaan, mikä se onkaan, ajatuksissa, teoissa, mikä se on. Seuraava vaihe on se, että kuule, nyt sinä syyttäjä, koska paholaisen hän on myös syyttäjä, hänen tehtävä on syyttää. Kun oikeutta käydään, niin siellä on syyttäjä, joka syyttää. Hän syyttää, saatana syyttää sitten, että sinä olet nyt tehnyt niin ison virheen, sinulla on mitään mahdollisuutta enää. Ja niissä tilanteissa alkaa tulemaan se menneen elämän, mitkä ovat unohdettu sinne syvyyksissä. Ne on annettu anteeksi kaikki, mutta sieltä sielun vihollinen alkaa nostamaan. Muistatko sinä sen jutun? Entä sen valinnan, kun teit, kun olisit tehnyt toisen ja niin edelleen? Ja kohta ollaan semmoisen myrskyn keskellä, että miten minä tästä selviän? Miten minä tästä selviän?
tehtävä parannus ja käännyttävä Jumalan puolelle. Mentävä veri lähteelle. Kiitos Jumalalle, että tämmöinen veri lähde on kaikkea syntiä ja saastaisuutta varten avattu meille. Halleluja. Se on jotakin ihmeellistä. Mutta näin on. Kiitos olkoon Jumalalle. No niin. Sitten mennään eteenpäin. Korintolainen, toinen kirje korintolaisille, 3. luku ja jakeet 4 ja 6. Tämä on kirjoittanut, että pyhä henki tekee eläväksi. Tämmöinen luottamus meillä on Kristuksen kautta Jumalaa. Ei niin, että meillä itsellämme olisi kykyä ajatella jotakin, ikään kuin se tulisi meistä itsestämme, vaan se kyky, mikä meillä on, on Jumalasta, joka myös on tehnyt meidät kykeneviksi olemaan uuden liiton palvelijoita, ei kirjaimen, vaan hengen. Sillä kirjain kuolettaa, mutta henki tekee eläväksi. Siis Jumala on antanut sen kyvyn meille, että me saadaan olla hänen opetuslapsiaan. Toisessa kohtaa sanotaan, hän antaa voiman tulla Jumalan lapsiksi. Te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajia aina Tohmajärvellä ja aina maan ääriin, jonne Markku aikanaan on mennyt. Jumalan voima on ollut hänen kanssaan ja seurakunnan kanssa ja meidän kanssa. Me on saatu se voima Jumalalta. Ja se kyky, että me voidaan olla uuden liiton palvelijoita. Efesolaiskirje 2 ja 4. Kirje 2. Veli Markku on saarnannut 27.5.2001 Joensuun Siionissa Efesolaiskirjeen 2. luvun 1.10. jakeeseen. Muistatko, veli? Niin. Näin se menee, että Jumala on ihmeellinen Jumala. Mutta luetaan täältä. Mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas suuren rakkautensa tähden, jolla hän on meitä rakastanut, on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksiimme, eläviksi Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastetut. Ja yhdessä hänen kanssaan herätetyt ja yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa. Osoittaakseen tulevina maailman aikoina armonsa ylenpalttista runsautta hyvyydessään meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Huomaa, miten tämä toistuu, tämä Kristuksessa, Jeesuksessa. Aina kun mennään, aina tulee tämä, että Jeesuksessa, Kristuksessa. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa, Jeesuksessa. Taas tuli tämä Jeesuksessa, Kristuksessa, hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Toisessa kohtaa siellä sanotaan näin, että näissä hyvissä töissä niin meidän pitäisi vielä ahkeroitsi. Joku päivä juttelin eräiden ihmisten kanssa ja yksi niistä väitti mulle, että se on vari, kun paljon rukoilu on, niin se on hyvää. Minä sanoin, niinhän se on, kun Raamattu sanoo, että rukoilkaa lakkaamatta. Mutta usko ilman tekoja on kuollut.
Koska nyt kun Jumalan rakkaus tulee on vuodatettu meidän sydämimme pyhän hengen kautta. Ja se alkaa vaikuttamaan, että me teemme niitä Jumalan tekoja, jotka kuitenkin Jumala itse on valmistanut ne edeltä. Ja niin kuin tässä luettiin, että me, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Joskus tuntuu, että no kun minä sain olla siellä ja tälleen. Mutta ei, se on Jumalan tekoja. Mutta nyt kun me saadaan olla siinä Jumalan käytössä ja Jumalan tahto saa tapahtua meidän itse kunkin elämässä, niin me saadaan niitä edeltä valmistetussa teossa mennä eteenpäin. Kiitos Jumalalle. Eikö se ole vapauttavaa? Ei tarvitse pinnistellä ja pännistellä eikä sillä, vaan saadaan mennä levosta käsiin eteenpäin. Ja kun Jeesus sanoi siellä vielä näin, että Johannes 15:16 sanoi näin, että minä valitsin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi. Siis Jeesus itse on valinnut meidät. Ja näihin edeltä valmistettuihin tekoihin, niin mikä eihän tässä ole mitään ongelmaa. Siis ei kun mennä vaan eteenpäin. Rukoilla lakkaamatta, kiitos mielellä, iloisella mielellä. Niin eikö sitä ole vapauttavaa meille? Uhrata kiitosta Jumalalle, että kiitos Herralle, että sinä käytät meitä. Ei tässä tarvitse pinnistellä. No, joskus niitä joutuu aina kohtaa tuolla noita lähetyspiireissä, niin aika kovia paaston ihmisiä, että joskus ne on hyvinkin laihassa kunnossa, että en tiedä mitä ne vettää, mutta pitkiä paussia ne vettää aina. Taistelu on kovaa. Aikanaan muistan, tuolla oltiin Vienan Karjalassa, käveltiin ja joku veli meni sitten minun eilen ja hänen eilen meni sitten Eeva Peuhkurinen, meidän kaikkien tuntema sisar. Ja Eeva puhuu kielillä siellä ja meni ja rukoili ja se kysyy veli, että puhuuko se japanisko se rukkoilua vai mitähän se oikein tuu siskutussa eilen kun menneen. Kuule, se on joutunut yksinään olemaan semmoisessa tilanteessa, että se kielillä puhuu ja rukoilee lakkaamatta. Sitten tuli kokous ja siihen tuli niin kuin, sen pari miestä tuli, se oli vähän niin kuin jostakin maakuopista tai sellaisia, että noiden kanssa vaan kun ei joutuisi tekemisiin. Vähän semmoinen ajatus tuli ensimmäisenä. Ja ne tuli siihen etupenkkiin sitten istumaan, ja missä mökki sitten Eevan kanssa istuttiin siinä. Ja sitten siitä lähtee pois toinen, no minä huomasin, Eeva lähti perästä ulos. Ja no minä kanssa sitten, että pitäisi nyt lähteä sinne tukemaan siskoa, että mitenkä tässä menee. Ja voi kauhistus, kuulkaa, kun se mies se hakkasi siinä, se kumartui Eevan eteen, siinä oli semmoinen vähän kalteva se piha. Ja se päätänsä hakkas niin paljon kuin se pystyy siihen maahan oikein. Maa tärähteli siinä ja Eeva rukoilee siinä. Ja justiinsa sitten kokous on loppu ja sitten kokousväki alkaa tulemaan. Niin minulle jää mieleen, kun näki vanhimmat ja pastorit, ne oikein etäältä ja ketään siitä tuli, ne oikein etäältä kierti, jotta kun ei vaan joutuisi tekemisiin tuommoisten ihmisten kanssa. Eeva oli sitten siinä. No minä menin kaveriksi. Kuulkaa, niin oli totinen paikka, mutta siinä niin kuin nähtiin kans siinä tilanteessa, että Jeesus on voittanut maailman. Ja se, mikä on voittanut, se on meidän usko. Tämä pitää meidän muistaa. Se oli semmoinen aika kova tilanne oli, mutta siinä niin kuin tuli se, että Jeesus Kristus on voittaja. Kiitos olkoon Jumalalle. Se on jotakin valtavaa, että me saadaan olla tämmöisen voittajan puolella. Ja eräänä päivänä meidän uskomme muuttuu näkemiseksi. Kiitos olkoon Jumalalle. Jeesus tulee hakemaan omansa pois. Mie en tiedä, miten monella teistä ja meistä on ajatus siinä, että tulee Herra Jeesus. Niin kuin oli jossakin Afrikassa oli monenlaista ääriryhmittymää, on taisteltu ja kaikkea. Uskovat joutunut kokemaan monenlaista.
sinne oliko verellä kirjoitettu sitten aitaa. Tulee pian, Herra Jeesus. Tulee pian, Herra Jeesus. Mikä sinun ajatuksesi on tänä päivänä? Odotatko sinä Jeesusta, että hän tulee noutamaan sinut ja meidän läheiset pois? Olisi hyvä valmistautua tämmöiseen. Koska silloin, kun me ollaan valmistautuneita, niin meillä on se rauha, Kristuksen antama rauha. Ja kun meillä on tämä mieli, niin se vetää lähemmäksi Kristusta. Halleluja. Muut asiat, jotka meille on ollut rakkaita, kenties ne on sitonut meidän hengellistä elämää. Ne muuttuu toisessa. Niin kuin Paavali, minä pidän roskana kaiken muun Kristuksen tuntemisen sijasta. Minä pidän roskana. Minun hyvä ystäväni oltiin Sihonilla, oli vuosi, synttärit oli tässä joku vuosi sitten, hän on sydänlääkäri. Sano, että hän puhuu nyt kokeneena lääkärinä. Sano, hän on pitkä lääkäriura. Ja kun ihmiset on lähdössä tästä ajasta, niin ei ole kukaan vedonnut siihen omaan asemaansa, omaisuuteensa ja niin edelleen. Ei kukaan, kun ollaan lähdössä pois. Näin se on. Jumala riisuu meitä, mutta hän antaa meille paljon enemmän. Hän antaa sen oman läsnäolonsa, sen Kristuksen tuntemisen antaa meille. Ja se on paljon enemmän kuin mitä tämä maailma voi antaa meille. Kiitos olkoon Jumalalle. Minä aina kuulen Onnille ja Vellille täällä, aina soitellaan joskus. Teillä on täällä nuoriso- ja lapsityö hyvällä mallilla. Voi Jumala siunatko. Veka ja kumppanit pitää täällä niin sitten keidasta. Jumala siunatkoon. Ei kaikki seurakunnat ymmärrä tätä. Mutta lapsissa ja epäonnistuneet ihmiset, ne on lähellä Jumalan sydäntä. Tehkää kaikkenu, että nämä työmuodot säilyy. Mieluummin lisääntyy. Kun lasten ja nuorten parissakin ollaan, monen ihmisen elämä voi säästää. Ja voi tulla joku päivä, että tulee jopa kieltoja, että ei voida tehdä työtä. Meilläkin on Joensuussa ihana torilavaa siinä. Niin ajatelkaa, tämä johtaja, joka vastaa niistä asioista, niin oli tullut sanonut, että no ettekö pidäkään niitä hengellisiä tilanteita nyt tulevana kesänä. Siis sivusta tulee. Ja vielä neuvo niin, että hakekaa pikkusen avustusta, niin se vielä taittaa peittää teidän ne menot sitten. Ja saatiin avustusta ja peittää. Me saadaan Joensuun ydinkeskustassa tuoda Jeesusta Kristusta esille. Ja meillä on se kahvila siinä, on siinä pankkitalossa. Joensuussa ei ole parempaa paikkaa. Kuulkaa eilenkin siellä, niin siellä ylistettiin Jumalaa. Siellä saatiin monen puolesta rukoilla. Ja Idan ydinkeskustassa. Ihmisiä on lähes semmoista 70-80 ihmistä voi päivässä käydä, vaikka muutaman tunnin auki. Että Jumala saakoon sytyttää. Ja Jumala sytyttää, kun me päästään siihen Kristuksen tuntemiseen. Raamattu sanoo siellä, että hän ei anna olla meidän hedelmättömiä. Me alamme toimimaan. Niin kuin Jeesus valitsi meidät, että me kantaisimme hedelmää. Niin se rakkaus, se tavallaan niin kuin pakottaa meidät toimimaan. Ja se on ihana Jumalan antaman rakkauden turvin, niin on ihana toimi. Toiset lähtee, toiset rukoilee, toiset uhraa. En minä tiedä, mitä en olisi Japanissa sanonut, kun tietysti 50 ihmistä pölähtänyt sinne. Että tervetuloa, jos sanoo. Mutta jokaisella on se oma tehtävä. Kiitos Jumala. Ja meillä on vielä tämä, että meillä on vapaus pitää Jumalan sanaa. Se on täysin laillinen kirja. Ei ne meitä, no sitten kyllä pitää olla isot putkat, jos 40 000 helluntalaista roudaavat jonnekin. Me saadaan pitää vielä Jumalan sanaa esillä. Ne on aina tätä tullut esille. Ja me saadaan todistaa Jeesuksesta. Kiitos Jumalalle. On mahdollista. Kiitos Jumalalle. Sitten mennään
Filippiläiskirjeeseen. Sitten käydään lopettelemaan kohta. Filippiläiskirje 4 ja 4:stä eteenpäin. Iloitkaa aina Herrassa, vieläkin minä sanon iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon, Herra on lähellä. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saantakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Voi että taas tuli tämä, Jeesuksessa Kristuksessa, halleluja. Ja vielä veljet, kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa. Ja jos jokin avu ja jos on jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Mitä myös olette oppineet ja saaneet ja minulta kuulleet ja minussa nähneet, sitä tehkää. Niin rauhan Jumala on oleva teidän kanssanne. Tässä on valtavia lupauksia, mahtavia lupauksia. Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Tämä on jotakin valtavaa, että näin on. Otetaan tähän aivan lopuksi sitten niin Kolossalaiskirjeestä. Päästään sitten rukoilemaan. Vaikka tuosta ensimmäisestä luvusta ja jakeesta 9 eteenpäin. Sen tähden emme mekään siitä päivästä alkaen, jona sen kuulimme, ole lakanneet teidän edestänne rukoilemasta ja anomasta, että tulisitte täyteen hänen tahtonsa tuntemista kaikessa hengellisessä viisaudessa ja ymmärtämisessä, vaeltaaksenne Herran edessä arvollisesti, hänelle kaikessa otollisesti, kaikessa hyvässä työssä, hedelmää kantaen ja kasvaen Jumalan tuntemisen kautta. Ja hänen kirkkautensa väkevyyden mukaan kaikella voimalla vahvistettuina olemaan kaikessa kestäviä ja pitkämielisiä ilolla. Voi miten, minä tähän oikein niin kuin jysähtin minulle tämä, että tämä ilo, ilolla. Niin eikö täällä ole valtavia lupauksia, että tuli sitten täyteen hänen tahtonsa tuntemista. Kun me päästään, Kristus saa kasvaa meissä, niin Jumala täyttää meille tahtonsa. Niin kuin me luettiin edeltä, hän muistuttaa kaikkia neuvoja ja opettaa. Ja nyt kun on Jumalan tahto toteutuu meidän elämässä, niin me saamme mennä iloiten ja riemuiten eteenpäin. Mutta jos me ei totella, mitä Jumala puhuu meille, miten sillä sanoo Raamattu, että tottelemattomat saavat asua semmoisessa vähän niin kuin sorakuopassa oikein, että jos satanut pitkään aikaa ja joku pöly lentää siihen. Minä olen tämän varmaan kertonut, mutta erään kerran tuli jostakin etelästä ajelija tuossa Jyväskylän seutuvilla. Olin tankille meni ja tankkasi siinä ja vieressä sitten, jaha, siinä on yksi kuuluisa henkilö, taiteilija, viihdetaiteilija. Ja tankkasi siinä. Herra sanoo mulle selkeästi, että todista tälle ihmiselle. Minä sanoin, no enhän minä kun noin kuuluisakin vielä, en, ei se oikein tähän käy minun ohjelmaan nyt ja. No niin, tilanne meni ohi. Ja kyllä oli vaikea ajaa Joisuun, kun minä olin tottelematon. Voi kun oli vaikea. Se oli ihan porokko, kun se kuule koko tie sieltä.
Hyvä, kun osasin Joisuun. Voi Herra, anna anteeksi tämä tilanne. Anna tämä anteeksi tämä tilanne. Ja ei aikaakaan sitten, niin minä tuolla Kouvolassa hyppäsin Venäjän junnaan ja sitten evankeliumismatkalle tuonne itäänpäin. Mä niin sitten suolasta teki mieli siinä, että menen ravintelin vaunuun siinä ja otan teetä ja vähän suolapallaa siinä. Ja istuvu siihen kloossi, nostin katse. Ei voi olla. Se viihdetaiteilija istui siinä parin pöydän takana. Silloin seurue siinä. Oi kiitos, silloin teki mieli hypätä pöydälle. Kerran elämässä minä olen hypännyt pöydälle, keittiön pöydälle noussut, kun en ylemmä päässyt huusollissa. Niin ylistin Jumalaa siellä, että Herra, niin ilo oli täällä. Mutta kerta kaikkiaan minä nousin keittiön päivälle ja ylistin Jumalalle. Vanahin tyttäri, oliko se viiden vanha kahto, että mitä ihmettä se tuu isä meihin. Ei, mitä tuo. Minä tulin pois laskevun pöydältä, kun minulla on niin tavattoman hyvä olla. Niin tavattoman hyvä olla. Meni pari päivää, halleluja. Kiitos Jeesus, että olet antanut minulle uuden elämän ja synnit antaa. Tyttö kahtoo vieressä, no mennäänkö isi nostaa kohta pöydälle. Mie sanoo, että en nouse nyt vaikka mieli tekisi. Ja siinä samaa kuin siinä junan vaunussa olin, voi kiitos Jumalalle. Ja ei aikaakaan, se seurue poistui, niin tämä yksin jäi tämä viihdetaiteilija siihen. No niin, minä nostin sen sieltä. Terve, terve, kysy. No mitä sulle kuuluu? Minä sanoin, oikein kunnon äänellä koilotettiin siinä junassa ja olihan siellä muita, että mitä sulle kuuluu. Minä sanoin, että minulle kuuluu hyvää, Jeesus on antanut mulle uuden elämän. Ja sain todistaa tälle siinä muutama pöytä välissä, oli sain todistaa. Ja taisi kuulla muutkin. Ja siitä meni sitten jonkun aikaa ja minä joskus kerron jollekin huoltokorjaamon yrittäjälle tämän asian. Niin siinä perheessä ollut suurta vaikeutta. Ja Jumala näki sen silloin, kun minä kohtasin hänet siellä tankilla. Niin Jumala näkee sen, että me saataisiin olla kuuliaisia. Jeesus Kristus oli kuuliainen Hamaan ristin kuolemaan saakka. Jos Jumalan henki sanoo sinulle, että mene sen ystävän luo ja avaa suusi. Ole kuuliainen, tottele sitä rauhan hengen ääntä, pyhän hengen ääntä. Niin sinä saat kokea iloa elämässäsi ja sen kuuliaisuuden mukana tuomaa siunausta. Ja se ei jää pelkästään sinuun, vaan sinun perheellesi, sinun läheisillesi. Ne on nähnyt monen kohdalla tämän. Kuka haluaa palvella elävää Jumalaa, niin Jumala hoitaa kaikki ne asiat ja sen perheen asiat, ne läheisten asiat. Kiitos olkoon Jumalalle. Niin emmekö me haluaisi palvella Jumalaa näillä asioilla ja viedä evankeliumia eteenpäin. Tämä on jotakin valtavaa. Jumalan siunaus on meidän ja seurakunnan yllä. Kiitos olkoon. Tässä myös tuntemisesta oli, että otollisesti ja kantaen Jumalan hedelmää Jumalan tuntemisen kautta, hedelmää kantaen, niin Jumalan tahto ja Jeesuksen, mitä varten hän on kutsunut meidät, niin Jumalan tahto alkaa runsaasti tapahtumaan meidän elämässämme. Kiitos olkoon Jumalalle. Ja nyt me käymme rukouksen tässä hetkessä. Ja tässä kun painamme päämme rukoukseen, niin Jumala näkee sen meidän sydämen. Jumala näki minun tuossa 2-3 viikkoa sitten minunkin tilanteeni. Ja minä lähestyn Jumalani, niin Jumala lähestyi minua, heikkoa matkamiestä. Ja uusi matkaliiton niiltä osin, halleluja. Niin tässä kun ollaan Jumalan kasvojen edessä, niin onko täällä kukaan haluaa uudistua uskossa, niin sinä voit nostaa käteesi. Täällä nousee, voi Jumala kallis, täällä nousee paljon käsiä. Oi Jumala kallis, Herra. Herra, sinä näet meidät täällä. Taivaallinen Isä, siunatko. Herra, sinä näet meidät täällä. Oi Jumala kallis. Kiitos rakas taivaallinen Isä.
Kiitos siitä, että sinä olet täällä meidän keskellämme ja me saamme poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä lähestyä. Kiitos sinä rauhan henki, sinä pyhä henki, sinä kaikki valtias, pyhä, vanhuskas Jumala. Herra, sinä olet täällä keskellämme, sinä käyskentelet, sinä käyt sydämeltä sydämelle ja sinä esität, sinä uudistat täällä tekosi tänä päivänä. Sinä uudistat matkaliiton, hallelujaa. Ja kiitos isä Jeesuksen nimessä, ilo ja riemu ja rauha tulee sinun sydämeesi. Minä saan sinun palvelijanasi, jokainen joka haluaa uudistua uskossaan, niin Herra, minä saan sinun palvelijanasi julistaa kaikki sinun syntisi, erheesi, epäuskosi, kaiken tottelemattomuuden anteeksi Jeesuksen nasarettilaisen nimessä ja veressä. Ja kiitos Herra, että sinä lasket pyhän hengen voimasi ja rakkautesi, Herra. Sinä täytät pyhän hengen palsamia niihin haavoihin, jota tämä maailma ruhtinas on päässyt tekemään sinun elämässäsi. Sinä vuodat pyhän hengen palsamia niihin haavoihin, ja ne haavat tulevat parantumaan, ne parantuvat sinun elämässäsi. Sinun ei tarvitse katsella niitä menneitä, vaan sinä teet uutta, ja sinä saat mennä eteenpäin edeltä valmistetuissa tehoissa, jotka kaikki valtias ikiaikojen Jumala on valmistanut. Herra, sinä näet meillä, onko täällä sairautta ja muuta. Niin Jeesus, minä rohkenen kysyä, jos täällä on sairauttakin, niin sinä voit nostaa kätesi. Nyt jos sillä on, niin laske se kätesi siihen sairaan paikan, toinen kätesi siihen ja toinen nosta vaikka ylös, että Herra apu saa tulla siellä Jeesuksen nimessä. Kiitos rakas taivaallinen isä, poikasi Jeesuksen nasarettilaisen nimessä. Herra, sinä olet kipujen mies, sairauden tuttava. Sinä olet luvannut parantaa kaikki meidän sairautemme ja antaa meidän syntimme anteeksi. Kiitos isä Jeesuksen nimessä, että tässä hetkessä. Jeesus, laske sinä parantava voimasi näiden sisarien ja veljien ylle ja minun, jotka ovat sairaana tänä päivänä ja ovat odottaneet sinulta apua. Niin laske sinä parantava voimasi. Isä Jeesuksen nimessä ja veressä saan julistaa terveyttä. Kiitos isä Jeesuksen nimessä. Kiitos kaikki kunnia ylistys tulee sinulle, isä, poika ja pyhä henki. Herra, me saamme myös omaisemme tuoda sinun eteesi. Jeesus, sinä näet meille rakkaat ihmiset, hallelujaa. Isä Jeesuksen nimessä. Sinä voit pelastaa, uudistaa, parantaa, nostaa ja kantaa. Koska nämä teot ovat Jumalan tekoja. Me emme voi muuta kuin rukoilla ja kiittää ja iloita siitä, että sinä toimit ja sinä vaikutat meissä tahtomista ja tekemistä, että sinun tahtosi, hyvää pyhää tahtosi saa tapahtua. Kiitos Herra, että siunaat kaikkia seurakunnan jäseniä täällä ja Herra, anna väkevä voimasi ja voitelusi olla jatkossakin tämän seurakunnan yllä ja siunaa täällä tehtävä lähetystyö, lapsi- ja nuorisotyö ja tuo keidas. Kaikki siunaa täällä ja anna riittävät toimihenkilöt näihin ja anna sellaista yhteistä rakkautta, että tuo Jumalan pyhä hengen rakkaus saisi synnyttää tekoja tämänkin seurakunnan keskellä entistä enemmän. Hallelujaa. Kiitos Herra, että jäät siunaamaan ja siunaa myös alttarihetki, että me saamme tässä vielä rukoilla ja kantaa näitä asioita Herran eteen, isä Jeesuksen nimessä. Aamen.